laatikoiden selvittely jatkuu. Tätä pikkutilipehyöriä ja ruuvia ja pultteja, niitä riittää. No joskus näitä tämmöisiä laatikoita. En muista yhtään mistä niitä. Olisiko niitä tullut Piltämältä ostettua vai mistä niitä? Mutta kauan ne on ollut. Ne eri värisiäkin. Joo, mä niitä vähän tuohon niin tyhjennellyt. Tyhjennellyt tuo pöydälle ja lajitellut siitä. Hetkinen, tuolla. Tällä magneetilla on hyvä kerätä aina. Tarvitsisi sormin nyppiin, niin jää sitten noita roskakki tuohon pöydälle sitten. Mutta mä oon tuossa jo vähän lajitellutkin, sitten tuli mieleen, että pitäisikö nuo laatikokkin pestä. Siellä on vuosikymmenten likoja. Tässähän näitä nyt on, mutta näitähän täällä vissiin on vielä näitä laatikoita. Onhan täällä vaikka kuinka paljon. Joo, kyllä se parempi on. Ja tonne jo pistinkin. Pistin kun mä tää ukraanipesuri on, niin täällä on jo satsi. Ja tuo pikkusen voisi lämpöä laittaa. Hetkinen. Jaha. No mitäs tää menee? Nyt siellä on 15, niin ei pistetä liikaa, ettei sulla. Nyt 35kin laittaa, eikä tuo riitä, niin päälle ja sitten vaan. Se on puoli tuntia sitten maksimissaan päällä. Sitten vaan. Joo, mitähän kamera tykkäsi tästä äänestä, että ainakin muutaman kerran on kameran ääni mennyt sekaisin tuosta. Joo, onhan siinä hommaa, mutta paljon on mennyt kyllä roskiinkin jo, että varmaan puolet joka laatikosta ihan roskatavaraa. Täällä on niin paljon kaiken näköistä, että täytyy nyt ensin vähän tuossa ajitella ja katsoa sitten, miten niitä laatikoihin laittelee. Että väkisinkin tulee semmoinen miljoona osastokin vielä erikseen. Joo. Aika homma. Tulee ihan romu pois. Joo, siellä ne puhdistuu ja täällä olen saanut lisää noita laatikoita vapaaksi ja taas on mennyt roskiin, mutta joo, kello on jo niin paljon, että täytyy sitten jatkaa huomata. Täällä on semmoisiakin, mitä säilytän. Potliitit tietystikin ja sitten näitä kuusiokolopultteja ja sitten näitä puuhommissa olevia niitä lukkokantaisia ja metallihommia myös. Miksei on, mutta täällä sitten on semmoistakin, mitkä saa roskaa ja roskii heittää. Aha, pesuri saa ensimmäisen kierroksen tehtyä. Joo, tuossa on tommosia selkeitä, mitkä kyllä säästän.
Joo. Aika läjä noita laatikoita sitten olikin. Tuossa on nyt vielä yksi tyhjentämättä, mutta en mä ota tuohon enempää kuin. Joo, sitten täällä on yksi. Toi on tyhjä. Tuossa on jonkun verran ja tääkin on aika tyhjä jo ja toi on tyhjä. Sitten on kaksi tämmöistä kauheasta sälähättä. Niistä menee kyllä suurin osa ihan roskiin. Mutta joo, sauna on lämpenemässä ja kurkataas nyt tonne. Mutta tätä käyn vähän tässä sörkkimässä välillä. On ne puhdistunut. Nyt pitää laittaa vielä yhden puolituntisen päälle. Ja sitten saunan jälkeen katsoa, miltä ne näyttää. No. Ei tarvitse sitten, mutta kun antaa koneen hoitaa tuon pesuhomman, niin pistetään vielä yksi. Joo, tuossa saadaan täydet heti. 35, jaa siellä on 34 asteista jo se vesi. Niin. Nyt on hyvä, kun on ruostumaton pinta pöydässä, niin tästä välittää. No. Tänään ei ole tuota ilmalämpöpumppukaan ollut päällä ollenkaan. Pistin kaminaa tulette, tulin töistä heti. On täällä kuitenkin yksitoista. Joo. Huomenna nähdään sitten tuo tulos. Mä luulen, että tässä illan aikana pesen näitä. Käyn aina vaihtamassa. Tunnin pesu per laatikollinen. Ne tulee sitten aika puhtaaksi. Niin, huomenna nähdään sitten, miltä ne näyttää.